Huomenta, Richard. Sinun on aika herätä. Tää? Nyt ylös. Mitä? Mitä sä oikein horiset? Nyt ylös ja kameran eteen. Sinulla oli video kuvattavana. Mikä ihmeen video? Sä oot luvannut selittää, ketä me ollaan. En kyllä muuten oo luvannut. No et niin, mutta nyt on sen aika. Vai mitä, Sebastian? Tuu! Vauhdilla sun kuvauspaikalle. Mitä? Niin, tulee. Mitä just tapahtui? Tää? Kuten moni osaa yhdistää, niin mä näyttelen näitä kahta. Ja... No niin, hei, menkää nyt pois. No niin, hyvä. Eli mä oon siis Jorma ja Sebastian. Tai siis mä näyttelen niitä. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. Sebastian ja Jorma on molemmat semmosesta petemaailmasta. Petemaailma on semmonen fantasiamaailma, mistä tapahtuu vähän kaikenlaisia hullunkurisia juttuja. Se on siis Joonan, mun kaverin, niin sen suunnittelema. Tai se on luonut tän multiversumiin, vai miten sen voi sanoa, missä on tää Pete. On se päähenkilö, jolla on propellihattu ja sitten on muita hahmoja siellä. Et siellä on niinku useampia kymmeniä niitä hahmoja. Ja mä oon yksi niistä, tai kaksi niistä. Ja no miten mä oon päätynyt siihen? Joona pyysi mua, tai kysyi mua, että haluatko sä näytellä yhtä tyyppiä tai yhtä hahmoa. Niin mä olin silleen, että no mikä jottei, että voin näytellä. Mutta sen pitää olla semmonen hahmo, mitä ei voi tunnistaa. Koska se oli luonnollisesti yksi niistä lapsista. Eli tää Sebastian tuli sitten tää hahmo. Mut kun mä olin silloin sijaisena koulussa, alakoulussa, ja se katsojakunta oli vähän niinku pelkästään niitä lapsia silloin. Mä ajattelin, että mun uskottavuus olisi kärsinyt siitä, että jos mä olisin ollut siellä Petessä ja sit vielä opettajana, niin mä sit ajattelin, että nyt kukaan ei saa tunnistaa mua tästä, ja siitä tuli sit se kauluri ja se pipo ja aurinkolasi, niin sit kukaan ei tunnistanut mua. Mutta siitä lähti Sebastian. Sitten muutama kuukausi tästä, niin sit alettiin puhua siitä, että tuleeko toinen hahmo. Ja sit sieltä tuli Jorma. Ja sit siinä vähän niin kuin suunniteltiin, niin se Sebastian oli sen poika. Eli siitä tuli isä- ja poikasysteemi. No, Jorma oli silloin vähän erinäköinen, koska sillä ei ollut partaa silloin. Ja mulla se parta kasvanut ehkä 2 vuotta sitten. 3 vuotta sitten. Joskus siinä syksymällä se alkoi kasvaa vasta. Mutta se ei ollut mikään relevantti pointti mihinkään juttuun. Siitä tuli Jorma. Ja sitten perustettiin tämmönen yhteinen kanava kuin Isäukot. Oh, hei! Mitäs tänään pelata? Tintetonine-kraftia. Ja siinä oli ainoa ehto, että mä voin tehdä tän Isäukko-kanavan Joonan kanssa. Että jos sieltä tulee tarpeeksi rahaa, että mun ei tarvitse tehdä enää sijaisena hommia. Eli mä olin niinku K-Marketissa normaalisti töissä ja sit mä olin sijaisena. Ja sit mä halusin korvaa tän sijaishomman sitten tällä. Mistä Isäukot tuli? No Isäukot oli aikalaisia just siitä, että päätettiin tehdä. Sitten ruvettiin pelaamaan. Ja Isäukot oli semmonen kanava, että siellä vähän lähtiin kokeilemaan ihan kaikenlaista. No Minecraftilla tää kaikki alkoi ja pelaamisella ylipäänsä. Sitten lähti tulee sketsejä. Ai annat vehettä. Vettä, Jorma. Sitten oli vähän kaikenlaisia muita pelijuttuja. Me pelattiin lautapeliä. Vitonen. Minä olen tämä punainen täällä. Me kuvattiin yksi semmonen lautapelivideo. Me tehtiin yksi ASMR-video. Sitten meillä oli Isäukot show. This is a duo, not like any other you know. One is a grumpy dad, the other one is always easy going. So, enjoy the show. Op. Jaa, Hanso. Sitten siellä oli vähän lisää tarinaa ja... Sitten me uudestaan pelattiin vähän Minecraftia. Isäukot tosi semmoinen, että siinä on kokeiltu kaikenlaista. No siellä on nyt 52 000 tilaajaa, että on se ihan hyvin menestynyt siihen nähdä, että mitä me ollaan siihen tehty. Että me ollaan oikeasti vaan kokeiltu. Me ollaan vähän kokeiltu rajoja, mikä on ollut kiva, että kun se ei ollut kummankaan meidän päätyö, niin me ollaan voitu vähän kokeilla rajoja. Ja se on ollut hauskaa siinä. Joo, mun motiivi tehdä. No, rahan lisäksi mulla on kyllä muukin motiivi.
on, että mun mielestä se on kiva, että mä voin tehdä itsestäni tämmösen naurunalaisen ja ihmiset voi nauraa mulle. Mut sit mä voin olla ihan täysin tämmönen skarppi ja täysin uranuurtaja, mitä näitä nyt on, hyviä synonyymejä ja adjektiiveja kuvaamaan tätä, mutta eli voi olla niinku, voi tehdä itsestään tämmösen hauskan, että mä voin näytellä jotain Jormaa, joka on vähän hassu ja semmonen, se ei oikein ihan täysin ymmärrä ja pysy mukana. Niin mä en oo oikeesti semmonen. Mä oon aina omissa töissä tehnyt ihan täysillä hommat ja painanut ihan täysillä töitä. Ja sit tää on vaan semmonen hauska juttu, mitä pystyy tehdä vapaa-ajalla ja tienaa sit vähän rahaa. Kai ei tarvi olla ihan niin vakavaa. Pete-kanavalla mä oon ollut aika paljon videoilla. Hansson, talos on Jorma. Herrate on maassa ja mulla on iso Jorma. Jorman poikaan näppisi laitoit ja kuten huomaat sitä Yllättävän paljon videoilla. Et siellä on ollut isoja projekteja ja sitten on jouluna ollut vähän semmosia pienempiä videoita. Mä olin itse asiassa Joonalla yhden kokonaisen kuukaudenkin töissä ja sitten vähän enemmän ja vähemmän ollut niinku videoita ja kuvannut videoita ja näytellyt videoissa ja auttanut Joonaa ja muita. Olen sitten Jonas-kanavalla kanssa, mutta ne on sitä asiaa erikseen, että tää on nyt tää Pete-maailma. Niin, no Joona on suunnitellut tän koko Pete-maailman. Ihan uskomaton maailmahan toi jo. Et mun on pakko sanoa, että Joona on kyllä ihan älyttömän luova ihminen, että se on luonut tämmöiseen maailman. Keksitte joku hyvä juttu, niin lähtekää rakentaa sitä. Niin Joona lähti rakentaa tätä juttua ja tästä on niinku tullut ihan älyttömän iso juttu, mikä on niinku mun mielestä ihan huikeeta. Ja miten onnellinen mä oon siitä, että mä pääsen mukaan tähän näyttelijäksi. Mut no joo, et Joona on niinku se master brains siellä. Ja Joona on niinku se pomo. Mutta on meidän semmonen Pete-pomona, mutta isäukot on meidän yhteinen juttu. Et siellä me ollaan niinku colleagues. Me ollaan työpari. Mä koen itteni jonkunmoiseksi julkkikseksi. Tai siis silleen, että mun mielestä julkkikseksi luokitellaan semmonen, että joku ottaa sun kanssa selfien esimerkiksi. Ja kun mä menen tuolla kylillä, niin porukka tulee ottaa mukaan selfieitä. Kaikki luokittelee julkisuuden ihan eri lailla, mutta periaatteessa se on sitä. Ja multa saa tulla pyytää kuvia ja selfieitä ja mä mielellään otan niitä on ihan kiva ottaa. Mutta yksi mikä mua häiritsee ainoastaan tässä julkisuudessa on se, että mut on pelkästään tunnistettu tästä isäukkojutusta ja siitä Jorma ja Sebastian hahmona. Kun siis mähän en ole ne. Mä vaan näyttelen niitä. Eli siinä on niinku semmoinen aika iso ero. Ei ole mikään hitusen pieni ero, vaan se on iso ero, että mun aivot ei millään lailla toimi samalla lailla kuin Jorman tai Sebastianin. Et mulla on ihan erilaiset ja ne on vaan henkilöt, joita mä näyttelen noissa Pete- ja Isäukko-kanavilla. Ja no tähän tulee sama se, että miksi mä en sano esimerkiksi Jaa Hansson livenä, on se, että mä en ihan hirveästi pidä siitä, että mut luokitellaan vaan Jormaksi. Mä voin sanoa joku sloganin, minkä mä pystyisin sanoa Richardina, niin mä sanon sen voi sanoa sitten. Kysykää sitä sitten. Isäukko-kanavalle on tulossa jatkoa. Pete-kanavalle ihan varmana tulee jossain vaiheessa lisää jatkoa. Tilatkaa kanava, tilatkaa mun kanava, tilatkaa Pete-kanava, tilatkaa Isäukot-kanava, tilatkaa kaikki muut, ties monta kanavaa Joonalla on siellä. Ja no tykätkää, kommentoikaa tähänkin jotain, käy katsomaan mun somet haltuun.